Ensinnä onnittelut järjestäjille eilisestä päivästä. Mun mielestä se oli tosi vakuuttava. Miksi se oli vakuuttava? Ensisijaisesti siksi, että meillä on niin paljon tätä kokemusasiantuntijuutta salissa. Se vaikuttaa välittömästi siihen, että se tunnelma on rennompi ja ne keskustelut on aidompia. Eli onneksi olkoon. Mua pyydettiin tänne puhumaan noista isoista teemoista, sosiaalinen kuntoutus, sosiaalinen toimintakyky, osallisuus, työelämäosallisuus. Mua jännittää jo nyt, että miten mä pysyn tässä aikataulussa, mutta mua on luvattu kellottaa. Sitten siellä on tuonne valtava kysymys ja valmiina, mutta ehkä mun esitykseni vastaa tuohon jollain tavalla. Nopeasti, siis mä tuun tällaisesta SOSKU-hankkeesta, joka on siis sosiaalisen kuntoutuksen kehittämishanke. Yhdessä THL, Diakonia, ammattikorkeakoulu, Metropolia, ammattikorkeakoulu, kuntoutussäätiö ja 8 kuntaosatoimijaa. Meidän tavoitteena on ollut selkeyttää ja yhtenäistää tämän sosiaalisen kuntoutuksen siihen liittyvää ymmärrystä ja valtakunnallista toimeenpanoa. Me ollaan kehitetty ja testattu sosiaalisen kuntoutuksen erilaisia toimintamalleja. Ja meillä on ollut tavoitteena myös tuottaa tietoa lainsäädäntötyön tueksi. Eli tutkimus ja koulutus on kulkenut tässä kehittämistyön rinnalla. Eilen Riikka avasi jo sitä, että tämä sosiaalihuoltolain mukainen sosiaalinen kuntoutus itse asiassa on suhteellisen tuoretta toimintaa. Ja toi 17 pykälä, joka sitä määrittää, on suhteellisen väliä, voidaan sanoa, että löysä, tämmöinen yleisluontoinen. Joten sosiaalisen kuntoutuksen kohderyhmät, tavoitteet ja sisältö vaihtelee hyvin paljon kunnittain. THL toteutti tällaisen kuntakyselyn, johon vastausten perusteella noin 53% Suomen kunnista ymmärtää sosiaalisen kuntoutuksen, että se on yhtä kuin kuntouttava työtoiminta. Ja tämä on hyvin vahvasti lain hengen vastainen tulkinta. Sosiaalihuoltolain soveltamisopas toteaa, että tavoitteena on edistää kaikkien yhteiskunnan jäsenten mahdollisuuksia päästä niihin vuorovaikutussuhteisiin, rakenteisiin ja toimintoihin, jotka kuuluu ihan tällaiseen arkielämään. Eli periaatteessa tämä palvelu on meille kaikille, ja tämänkin Riikka toi eilisessä puheessaan esiin. Ja periaatteena siellä taustalla on, että yksilö integroituu, eli siis pystyy liittymään yhteiskuntaan omia kykyjään ja suoriutumistaan vastaavalla tavalla. Tämä on voimakkaassa ristiriidassa esimerkiksi STM:n verkkosivulla, kun kuntoutusjärjestelmää esitellään, niin siellä sosiaalinen kuntoutus rajataan vaikeasti syrjäytyneisiin henkilöihin. Ja ikään kuin palvelulla olisi tarkoitus niin kuin palauttaa heitä niin kuin yhteiskunnalliseen osallisuuteen. Siellä tarkennetaan vielä, että puhe on tällaista kuntoutettavista. THL:n tämän kuntakyselyn mukaan ja meidän SOSKU-hankkeen näiden osaprojektien omien rajausten mukaan sosiaalinen kuntoutus tuntuu kohdentuvan ensisijaisesti työikäisille sosiaalihuollon asiakkaille. Tässä on osahankkeissa 2 poikkeusta, Essote eli Etelä-Savo ja Rovaniemi, joissa painotus on ollut lapsissa ja nuorissa. No, keskeisistä tavoitteista ja niihin liittyvistä käsitteistä. Eli sosiaalisen kuntoutuksen tavoitteeksi on määritelty sosiaalisen toimintakyvyn vahvistaminen, syrjäytymisen torjuminen ja osallisuuden edistäminen. No, nämä ovat aika väliä nämäkin, laajoja tavoitteita, joten sananen syrjäytymisestä esimerkiksi. Yleensä syrjäytyminen ymmärretään sellaisena prosessina, jossa osa yhteiskunnan jäsenistä ajautuu tahtomattaan sellaisten tavanomaisina pidettyistä yhteiskunnallista asemista ulos, esimerkiksi työelämästä ulos. Osallisuuskin on hahmotettavissa tällaisena prosessina. Se ei suinkaan ole mikään meidän pysyvä ominaisuus tai joku staattinen tila, joka me voidaan saavuttaa. Osallisuuden aste vaihtelee esimerkiksi elämäntilanteiden ja vaihteiden mukaan. Kun mä 1991 kirjoitin ylioppilaaksi suoraan työttömyyskortistoon ja toimeentulotuen asiakkaaksi, mun osallisuuden aste oli jotain ihan muuta kuin mitä se on nyt. Kun mä mahdollisesti 20 vuoden päästä pääsen eläkkeelle, mun osallisuuteni aste muuttuu jälleen verrattuna esimerkiksi tähän. Kyse on siis erityisesti tai ensisijaisesti yksilöllisestä kokemuksesta tai tunteesta. Me ei voida puhua toistemme osallisuudesta niin kuin toistemme puolesta. Osallisuus itsessään ei ole myöskään mikään keino tai väline,
vaikka sitä on tarjottu lääkkeeksi vähän kaikkeen. Pahimmillaan se on tämmöinen tautologia, tämmöinen kehäpäätelmä, että osallisuutta edistämällä edistetään osallisuutta. Keiden osallisuudesta me ollaan kiinnostuneita? Useinkaan tämä osallisuuspuhe ei kohdennu meihin kaikkiin. Esimerkiksi tämmöinen kasteohjelma, sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämisohjelma, sen tavoitteena oli parantaa erilaisten riskiryhmien mahdollisuutta osallisuuteen ja hyvinvointiin tai terveyteen. Mutta tämmöisessä riskiryhmädiskurssissa, eli riskiryhmäpuhunnassa tai puheessa, kyse on aina joidenkin toisten osasta tai asemasta, ei meistä kaikista. Ja tämä jo itsessään murentaa tämän hyvinvointivaltion tällaista universaalia perustaa, eli etuudet ja palvelujärjestelmä on ikään kuin meitä kaikkia varten. Ja palvelujärjestelmää ja etuusjärjestelmää kehitettäessä niiden kohderyhmiksi yhä harvemmin mielletään siis koko väestö. Tässä on taustalla tietysti tämmöiset säästö- ja tehokkuussyyt. Yhä enemmän niitä palveluita kehitetään tässä erilaisia riskiryhmiä varten. Esimerkiksi nuoret, maahanmuuttajat, vammaiset, osatyökykyiset, yksinhuoltajaäidit, pitkäaikaistyöttömät, vangit, mielenterveys- tai päihdekuntoutujat. Tässä on tapahtunut suuri muutos, eli siis palvelujärjestelmää ei kehitetä enää erilaisten elämänriskiä varten. Ja tämä oli kuitenkin se hyvinvointivaltion keskeinen jotenkin logiikka. Eli palvelujärjestelmää kehitettäisiin sellaisiin tilanteisiin, joissa meitä kohtaa työttömyys tai sairastuminen, vammautuminen tai lapsen saaminen ja niin edelleen. Työllisyyspoliittisena esimerkkinä olin mukana tekemässä tämmöistä vertailevaa selvitystä eurooppalaisesta työllisyyspolitiikasta. Ja aineistona oli kaikenlaisia dokumentteja, politiikkasuosituksia EU-tasolta ja niihin tuotettuja kansallisia vastauksia. Ja tämmöiseen niin sanottuun vaikeaan työmarkkina-asemaan paikannettiin, nämä on suoraan sieltä niistä politiikkapapereista, tällaisia ryhmiä. Naisia, vanhemmat työntekijät, täytän jo kaksi kriteeriä, nuoret, vammaiset, lailliset maahanmuuttajat, EUn ulkopuolisten maiden kansalaiset, köyhät, erityisesti työttömät, tilapäiset työntekijät, muuttajat, kauimpana työmarkkinoista olevat yksinhuoltajaperheet, vanhat naiset, vähemmistöt, romanit, kodittomat, heikosti koulutetut, mielenterveysongelmista kärsivät tai päihdeongelmista kärsivät. Mikä ryhmä sieltä nyt niin kuin tavallaan säästyy tämmöiseltä vaikeassa työmarkkina-asemassa olemisesta? Et kuka on siis niin kuin kaikkein eniten turvassa? Valkoinen, keski-ikäinen tai nuorekkaan keski-ikäinen terve mies? No, osa näistä riskiryhmistä asettuu tällaisen erityisen aktivoinnin kohteeksi. Tämä on ihan tuttua huttua nyt meidän tämän nykyisen hallituksen toimenpiteistä. Eli sosiaali- ja työttömyysturvan vastikkeellistaminen on tämä aktivointi. Tämä on Juhana Vartiaisen esittämä nelikenttä, jonka mukaan hän kategorisoi ihmisiä niin kuin tämmöisen työmarkkinahalukkuuden tai työllistymishalukkuuden kautta. Haluaa työllistyä, kykenee työllistymään, haluaa työllistyä, ei kykene työllistymään, ei halua työllistyä, mutta kykenisi työllistymään, ei halua työllistyä, eikä kykene työllistymään. Ja hänen ajatuksenaan oli, että erityisesti tästä ruudusta numero 3, ei halua työllistyä, mutta kykenee työllistymään, niin sosiaaliturvan vastikkeellistamisella me tuotetaan sellaisia kannustimia, että nämä ihmiset siirtyisivät työelämään tuosta noin vaan. Hän ei ottanut kantaa siihen, että meillä on 360 000 työtöntä, ja noin 30 000 vapaata työpaikkaa, että tässä on niin suhteellisen iso dilemma, että vaikka kuinka haluaisi työllistyä, niin se ei kuitenkaan aina onnistu. Ja tässä on tietyllä tavalla tuloksena tällainen niin kuin hyvin perinteinen vaivais- ja köyhäinhoidon perinteisiin tukeutuva tai sieltä tunnistettava jakolinja avun ansaitseviin ja apua ansaitsemattomiin köyhiin. No, tästä osallistuvasta työllisyyspolitiikasta, niistä politiikkadokumenteista oli löydettävissä ikään kuin kaksi erillistä linjaa. Mä jo totesin, mitkä noin meidän aineistot oli. Ne oli tällaisia osallisuus- ja työllisyyspoliittisia linjauksia Euroopan unionin tasolta. Me otettiin mukaan YK-vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva yleissopimus ja tämmöinen vammaispoliittinen toimintaohjelma, YK-ihmisoikeudet ja erityisesti sieltä artikla numero 23, jokaisen oikeus työhön. No näissä politiikkapapereissa se työtä vailla oleminen, se työttömyys, artikuloitui perus- tai ihmisoikeuskysymykseksi
vaan kun me puhuttiin vammaisista tai osatyökyvyttömistä henkilöistä. Tällainen niin kuin työn oikeudellinen näkökulma puuttuu kaikista muista vaikeassa työmarkkina-asemassa olevista ryhmistä. Eli vammaispoliittisen ja sosiaalisia ihmisoikeuksia korostavan linjan moraaliseksi ongelmaksi hahmottuu työpaikkojen puut, eli se työtä haluava ei pääse töihin. Mutta tämän aktivointipolitiikan ja vastikkeellistamisen linjan moraaliseksi ongelmaksi hahmottuu passivoivat etuudet, eli se etuuksia saava ei hakeudu töihin. Eli tästä tulee tämmöinen työoikeutena versus työvelvollisuutena niin kuin vaan kieliasema. Mun mielestä tämmöinen vahva, valtavirtaistuva vammaispolitiikka pitää ottaa hyödyksi. Meidän pitää käyttää vammaispolitiikkaa resurssina, kun me halutaan muokata työmarkkinoita. Eli meidän on muokattava myös niitä, tai kuntoutettava myös niitä työmarkkinoita. Mä oon lopen kyllästynyt siihen, miten meidän pitää viilata ja trimmata työvoimaa, työttömiä ihmisiä, jotta he paremmin sopisivat sinne työmarkkinoille. Meidän pitää ruveta tekemään sellaisia liikkeitä, toimintaa, jolla me kuntoutetaan myös työmarkkinoita. Meillä on olemassa sellaisia keinoja, joilla me voidaan vaikuttaa myös työmarkkinoiden toimintaan. Yksi keskeisin esimerkiksi Saksasta. Siellä on jo 1920-luvulta ollut käytössä tämmöinen niin sanottu kiintiöjärjestelmä, eli yksi yli 20 henkeä työllistävillä yrityksillä on velvollisuus palkata toki vain vammaisia henkilöitä, mutta joka tapauksessa osa työvoimasta, muistaakseni yksi kolmasosa työvoimasta palkataan vamman tai sairauden perusteella. Meillä on myös sosiaaliset kriteerit julkisissa hankinnoissa, eli kun me hankitaan vaikka leipää tai jotain palveluita, me voitaisiin hyvinkin asettaa niin kuin johdonmukaisesti näihin kilpailutussopimuksiin kriteeri, edellytys, että tämä kilpailun voittava yritys sitoutuu työllistämään maahanmuuttajia, päihdekuntoutujia, pitkäaikaistyöttömiä tai nuoria. No, osallisuuden esteistä ja edellytyksistä. Osallisuuden esteenä voi siis olla tällaiset lannistavat kategorisaatiot. Me puhutaan riskiryhmistä, syrjäytyneistä, pitkäaikaistyöttömistä, päihdekuntoutujista, asunnottomista. Ja tällä me tuotetaan sitä stigmaa, sellaista leimaantumista jo, joka on esteenä sille osallisuudelle ja osallistumiselle. Esteenä voi olla myös tämmöiset ahdistavat tuntemukset, erityisesti Taisto puhui näistä eilen, sosiaalisten tilanteiden pelko, leimaantuminen, taikka sitten ihan alistavat kokemukset ja erityisesti nyt siellä palvelujärjestelmässä, eli torjunta, välinpitämättömyys, poiskäännyttäminen. Jarno Karjalaisen kanssa 2013, kun tämä osallisuuspuhe oli erityisesti Sauli Niinistön presidenttikampanjan myötä jotenkin räjähtänyt käsiin. Osallisuutta tarjottiin todella lääkkeeksi milloin mihinkin, mutta sitä ei oikein niin kuin jäsennetty, että mitä se osallisuus tarkoittaa. Se oli milloin kaakaota ja milloin pullakahvia ja milloin mitäkin. Ja se rupesi niin kuin, sitten, kun tämä osallisuuskäsite ui hallitusohjelmiin, lakiluonnoksiin ja minne, siis käsitteet on tosi kerkeviä, ne lähtee elämään omaa elämäänsä, niin tuli tarve määritellä sitä osallisuutta jotenkin jämäkämmin. Ja me todettiin sitten eräässä artikkelissa, että osallisuuden edellytyksinä on se, että meillä on käytössä riittävät aineelliset resurssit, meillä on toimijuutta sitä omaa elämää koskevassa päätöksenteossa, ja meillä on näitä sosiaalisesti merkityksellisiä tärkeitä suhteita, eli jäsenyyttä erilaisissa ryhmissä. Moni teistä ehkä tunnistaa, täällä on taustalla semmoinen suomalaisen sosiologin tai suomalaisen sosiologian klassikko Erik Allardtin jäsennys. 70-luvulla hän jäsensi hyvinvointia ulottuvuuksilla having, loving ja being. Ja tämä on ikään kuin meidän yrityksemme tuoda tätä ajattelua 2010-luvulla. Me muokattiin tämmöinen kuva, eli osallisuus syrjäytymisen vastaparina. Ajatuksena se, että se osallisuus edellyttää, että nämä kaikki ulottuvuudet on tasapainossa. Jos joku näistä ulottuvuuksista, sanotaan nyt esimerkiksi se taloudellinen riittävä taloudellinen toimeentulo lähtee vuotamaan, niin se lähtee vaikuttamaan näihin kaikkiin muihinkin ulottuvuuksiin. No, sosiaalisen kuntoutuksen suhteesta sosiaalisen toimintakykyyn. Se, että sosiaalinen kuntoutus tuli sosiaalihuoltolakiin vasta nyt 2014-2015, sillä on kuitenkin 50 vuoden historia. Eli sosiaalinen kuntoutus on ollut käytäntönä ja käsitteenä olemassa jo toisesta maailmansodasta. Ja taustalla tietysti on tilanne, että rintamalta kotoutui
eri tavoin invalidisoituneita ja muuten niin kuin vammautuneita miehiä, jotka oli saatava takaisin työmarkkinoille tuottavaksi työvoimaksi. Ja tässä on nyt 80-luvulta tämmöinen vammaispoliittisen neuvottelukokouksen työryhmän määritelmä, eli sosiaalinen kuntoutus on ympäristösidonnainen prosessi, jonka tavoitteena on sosiaalinen toimintakyky. Tämän prosessin aikana pyritään minimoimaan ne toimintaesteet, jotka esiintyy sen vammaisen ihmisen ympäristön ja vammaisen ihmisen välillä. Jos me korvataan tämä sana vammainen ihan pelkästään ihmiselle, niin mun mielestä tämä sopii sosiaalisen kuntoutukseen tänä päivänä. Eli tässä prosessissa sen yksilön kyky ja mahdollisuudet käyttää, hyödyntää ympäristöä ja sen tarjoamia palveluita, optimoitua, se yksilö kasvaa sen yhteisönsä tasavertaiseksi jäseneksi. Hallituksen esitys tästä uudesta sosiaalihuoltolaista puhuu myös tämmöisestä niin kuin kasvusta. Eli sosiaalinen toimintakyky voidaan määritellä yksilölliseen ja yhteisölliseen kasvuun ja kehitykseen pyrkiväksi asenteeksi itseä ja muita kohtaan. Aila Järvikoski puhuu kuntoutuksesta noin niin kuin kokonaisjärjestelmän, ei pelkästään sosiaalisesta kuntoutuksesta, ennen kaikkea tällaisena oppimis- ja kehitysprosessina. Eli ne kasvatukselliset elementit on aina läsnä, kun me pyritään sopeutumaan johonkin uuteen elämäntilanteeseen tai elämänvaiheeseen ja oppimaan sen edellyttämiä tietoja ja taitoja ja valmiuksia. Erityisesti kun meidän esimerkiksi työttömäksi saadaan lapsia, sairastutaan. Me tarvitaan erilaisissa elämäntilanteissa enemmän tai vähemmän tukea, jotta me selviydytään niistä meiltä odotetuista sosiaalista rooleista. Ja kun me pyritään siinä ihmisessä itsessään olevien mahdollisuuksien kehittämiseen, me ollaan tekemissä kasvun ja kasvatuksen kanssa. Kun mä puhun sosiaalista kuntoutuksesta kasvun tukemisena tai kasvattamisena, niin kun mä puhun aikuisopettajille tai niin kuin pedagogeille, niin ei siinä ei mitään ongelmaa. Mutta heti kun mä puhun siitä esimerkiksi sosiaalityöntekijöille tai yhteiskuntatieteilijöille, niin ne on alkureaktio sille, että mitä ihmettä. Että miten, eihän me nyt pedagogia olla. Mutta sitten mä aina muistutan, että esimerkiksi sosiaalityön niin kuin teoreettiset ja oppiaineelliset juuret tulee kahtaalta. Toisaalta yhteiskuntatieteistä ja toisaalta kasvatus- ja käyttäytymistieteistä. Sosiaalityö ja sosiaalinen kuntoutus erityisesti on mun mielestä sellainen tien risteys tai niin kuin yhtymäkohta, jossa nämä kaksi perinnettä niin kuin liittyy toisiinsa. Meidän niin kuin aikuisen oppimistarpeet, tämmöiset elämänpiirittäiset tai elämän jatkuvat oppimistarpeet voidaan luokitella erityisesti kolmelle alueelle. Ne on tämmöiset yksityisen elämän aluetehtävät, julkisen elämänpiirin kansalaistehtävät ja sitten työelämätehtävät. No SOSKU-hankkeessa me ollaan puhuttu arkitaidoista, sosiaalisista taidoista ja yhteisötaidoista. Ja kun me puhutaan sosiaalista kuntoutuksesta, niin siinä viitekehyksessä näiden niin kuin sen asiakkaan taitojen kartuttaminen näillä osa-alueilla, näissä oppimistehtävissä, on sen sosiaalisen kuntoutuksen ydintä. Tiivistetysti voidaan sanoa, että kyse on ihmisten auttamisesta oikeuksiinsa. Paulo Freire on tämän mun ajattelun takana. Paulo Freire on brasilialainen kasvatuspedagogi, joka teki 50-luvulla töitä lukutaidottomien maatyöläisten parissa. Se oli ennen kaikkea lukutaitokampanja, mutta Freire, koska lukutaitoa ja kirjoitustaitoa edellytettiin, kun ihmisellä on oikeus äänestää. Eli nämä lukutaidottomat ihmiset oli niin kuin tavallaan sysätty sen yhteiskunnan totaalisesti reunoilta ulos. Ja Freire ymmärsi, että siinä kasvatuksessa, siinä niin kuin lukutaidon oppimisessa, on kyse myös niin kuin tämmöisten kansalaistaitojen opettamisesta, ihmisten saattamista oikeuksiinsa. Meillä on ensimmäisen sukupolven kansalais- ja poliittiset oikeudet. Se tulee useimmiten mieleen, kun me puhutaan ihmisoikeuksista, mutta meillä on myös toisen polven ihmisoikeuksia, jotka ovat tällaiset TSS-oikeudet, taloudelliset, sosiaaliset ja sivistykselliset oikeudet. Ja tämmöinen australialainen sosiaalityöntekijä Jim Ife pyrkii herättelemään esimerkiksi sosiaalityöntekijöitä ymmärtämään itsensä ihmisoikeustyöntekijöinä. Jos me ajatellaan, niin kuin, että terveydenhoitajat, sosiaalityöntekijät, esimerkiksi opettajat, miksei TE-hallinnonkin ihmiset,
olisi niin kuin ihmisoikeustyöntekijöitä, niin mä uskon, että nämä niin kuin ammatit itsessään voimaantuisivat niin, että he pystyisivät paremmin puolustamaan niitä asiakkaita, joiden kanssa he toimivat. Tässä on nyt, te saatte nämä kalvot, mä en lähde lukemaan tätä auki tätä kuviota. Vasemmalla puolella ne osallisuuden ulottuvuudet, having, acting, belonging. Sosiaalinen toimintakyky jaettuna näiden sosiaalisten taitojen, arkitaitojen ja yhteisötaitojen mukaan. Ja tuolla ihan vasemmalla on toimintaympäristön asettamia odotuksia, rajoituksia ja mahdollisuuksia. Eli jos asutaan nyt vaikka Kuopiossa, niin siinä toimintaympäristössä on tietynlaista väljyyttä verrattuna esimerkiksi siihen, että jos me asutaan Inarissa. Tämä taulukko on luotu meidän SOSKU-hankkeen työntekijöiden tuottaman tiedon perusteella, että mitä se sosiaalinen kuntoutus konkreettisesti on. Eli jos me mennään siellä niin kuin kuulumisen belonging-sarakkeella, niin sosiaalisten taitojen kohdalla se on itseilmaisua, vuorovaikutuskykyä, kykyä liittyä muihin ja näiden taitojen kartuttamista. Arkitaitojen kohdalla ihan tätä itsestä huolehtimista, arjesta selviämistä ja yhteisötaitojen sarakkeella tämmöistä itsen ja ympäristön parempaa tiedostamista ja tunteiden hallintaa ja kykyä asioida. Kun me ajatellaan, että se sosiaalinen kuntoutus on tämmöistä kasvuun saattamista tai kasvun tukemista, niin sen funktiona ei voi olla sen olemassa olevan järjestyksen niin kuin säilyttäminen ja ihmisten niihin sopeuttaminen. Mä tarkoitan nyt esimerkiksi sitä, että meillä on asiakkaana pitkäaikaistyötön, ja me niin kuin tarjotaan hänelle tietty määrä resursseja, jotta hän pärjää siinä työttömyydessä paremmin. Tämmöisenä voimavara- ja muutoskeskeisenä ihmistyönä sosiaalisen kuntoutuksen ja koko sosiaalityön ytimeksi tai tehtäväksi hahmottuu sen tietoisuuden ja sosiaalisen toimintakyvyn vahvistaminen niin, että sekä yksilöllinen ja persoonallinen, mutta myös sosiaalinen yhteiskunnallinen muutos tulee mahdolliseksi. Me puhutaan yksilötalon tason elämänmuutoksena siitä, että sen ihmisen oman arjen jäsentymisessä alkaa vaikuttaa joku uusi tavoite tai suunta, mutta me puhutaan myös muutoksesta kansalaistumisena. Eli sen ihmisen omat tavoitteet alkaa liittyä johonkin suurempaan, siihen yhteiskuntaan osallistumiseen. Työntekijät tässä prosessissa toimii tämmöisenä katalysaattoreina ja dynamisoina, herättämässä, rohkaisemassa, yllyttämässä toimintaan ja osallistumiseen. Ja kun siinä toiminnassa on onnistuttu herättämään jonkun ihmisen tämmöisiä intohimoja ja unelmia, jotain jo ehkä luovutettua, jotain jo, mikä on unohtunut, jotain, mikä nukkuu, niin se toivo on herätetty ja muutos on jo käynnissä. Hypätään tämä yli, että jää jotain asiaa tai aikaa kysymyksille. Yleisinä karkeina linjoja, eli siis Riikka tästä jo, niin kuin Riikan kanssa vähän tästä puhuttiin eilen, onko sosiaalinen kuntoutus sosiaalihuoltolain mukainen erillinen palvelu? Onko se palveluita läpileikkaava periaate vai onko se työntekijän työorientaatio, tämmöinen työote? Onko sillä tämmöinen, tuleeko se olla vapaaehtoista vai onko se velvoittavaa? Mun henkilökohtainen näkemykseni on ehdottomasti vapaaehtoista. Tämä velvoittavuus tulee keskusteluun siinä, että jos 53% kunnista ymmärtää, että se on yhtä kuin kuntouttava työtoiminta, niin tottahan se silloin on velvoittavaa. Onko sillä tämmöinen sopeuttava funktio vai voisiko sillä olla tämmöinen voimaannuttava funktio? Tavoitteena on tämmöinen yhteiskunnallisempi muutos. Se on yksilöryhmä sekä alue- että yhdyskuntatyötä. Se on sekä intensiivistä yksilötyötä että tällaisia ryhmätoimintoja. Sitä pitää tehdä yhdessä. Siitä on puhuttu eilen sekä tänään, eli kokemustieto, asiantuntijuus ja verkostot mukaan. Se on sekä työelämävalmiuksia edistävää, mutta myös tämmöistä sosiaalista osallisuutta edistävää toimintaa. Siinä pitäisi olla mukana tämmöinen rohkeus työtavoissa, eli erityisesti taide ja luova toiminta, luontolähtöiset menetelmät, hyvinvointia ja terveyttä lisäävät menetelmät mukaan. Matalilla kynnyksillä jalkautuvaa työskentelyä ja sen sosiaalisen kuntoutuksen viemistä sinne, missä se elämä eletään. Tässä on tämmöinen infograafi, josta mä oon aika ylpeä. Se on syntynyt noin kuukausi sitten suuren pakertamisen jälkeen. Tarkoituksena on jotenkin esitellä, että se on, sosiaalinen kuntoutus on jaettu prosessi. Se on niin kuin asiakkaat mukana, mutta myös palvelujärjestelmä ja työntekijät mukana. Ja asiakastasolla, jos me ajatellaan, että se on tällaista voimavaraistamista, niin asiakastasolla tavoitteena on kasvu, kehitys ja oppiminen.
Mutta siellä palvelujärjestelmän ja työntekijän tasolla se voimavarastaminen tarkoittaa ja edellyttää sitä, että sillä työntekijällä on niin kuin muutostyön osaamista, se kykenee herättämään toivoa, se kykenee käynnistämään sitä muutosta. Asiakasosallisuus tarkoittaa asiakastasolla osallisuutta siinä omassa prosessissa. Ja palvelu- tai järjestelmätasolla se tarkoittaa asiakasosallisuutta siellä palveluiden kehittämisessä. Kun me puhutaan arkitaitojen lisäämisestä tai vahvistamisesta, asiakastasolla keskiössä se itsestä huolehtiminen, arjessa selviäminen. Mutta mitä se edellyttää siltä työntekijältä? Täytyy osata rinnalla kulkea, jalkautua, täytyy tunnistaa ja hyödyntää näitä toiminnallisia menetelmiä. Sosiaaliset taidot, niiden kartoittaminen, asiakastasolla tätä itseilmaisua, vuorovaikutuskykyä, kykyä liittyä muihin. Työntekijätasolla edellytyksenä tätä dialogisuutta, dialoginen vuorovaikutus, kyky tiedostaa ja purkaa valtasuhteita ja rakentaa luottamusta. Yhteisötaitojen tasolla tavoitella, että asiakkaan osallistumiskynnykset madaltuu, pystytään harrastamaan, suunnitellaan tulevaisuutta, mahdollisesti mennään koulutukseen työhön. Ja siellä järjestelmätasolla tämä edellyttää yhteiskehittämistä, verkosto-osaamista, yhteensovittavaa palveluita, yhteensovittavaa johtamista, rakenteellista sosiaalityötä ja vaikutusten arviointia sekä tällaisten osallisuuden tilojen, sosiaalisesti esteettömän yhteiskunnan luomista. Kiitos.